Terve ja tervetuloa Arvaan leffa kolmoseen. Mutta käydään ensin läpi noin oikeat vastaukset ja tämän viikon ne, jotka ovat tietäneet. Okei, aloitetaan helposta. Kertovat, että meidän Matti olisi heti ensimmäisenä päivänä, heti kun se oli sinne päässyt, tappanut 30 ryssää puukolla. Se oli talvisodasta. Ja sitten tää Kettu the Chopper, eli Kettu the Chopper Predator. Keskivaikea. Me hyökkäämme kimppuunne vaikka kivin ja kepein, ja jos kepit katkeavat, me käymme kimppuunne paljain käsin. Sitä oli Star Trek in the Pyrkinin, ei Star Trek. Niin kuin jotkut oli pistänyt sen sinne. We are the ducks and ducks fly together. Oikeastaan kaikissa Mighty Duckseissa. Mä olin ottanut tämän kakkosesta, mutta kyllä se käy ykkösessäkin. Nää oli keskivaikea. Sitten vaikea. Riihen taka meillä hävitään kun lähetään. Kapinaan taikka sotaan, ammuttavaksi taikka työhön, mihinkä kulloinkin mennään. Niin se oli täällä Pohjan tähden alla. Joo. Every man dies, not every man really lives. Se oli Braveheartist. Ja bonus. Me take and kill, you take on. Se oli Babylonist, yes. Matias Räsänen, 5,5 pistettä. 3-2, 2 pistettä. Juho Lehtola, 1 piste. Ja sitten Jamppamummo Productions, 8 pistettä. Jos sä oot oikeesti ilman Googlea tehnyt nää, niin sulle isot aplodit, koska hyvin tehty. Joten eiköhän mennä itse asiaan. Joo, helppo. Rotto! Älä Werneri purista rottaa kovaa, siltä lähtee henki. Kissa! Niin, kissalla lähti henki, kun sä puristit kovaa. Ja sitten englanninkielinen. I'll make him an offer he can't refuse. Yes. Ja sitten keskivaikea. Jotkut sanoo, että on Stadin kovin jätkä. Jotkut taas ei. Jotkut sanoo, että on Stadin kovin jätkä. Jotkut taas et hullun. Mutta sehän on saatana sama asia. Sitten. Come out to the coast. We'll get together. Have a few laughs. Siinä oli keskivaikeat ja vaikeat. Tulkahan lapset, niin otetaan oikein perhepotretti. Se, joka ei hymyile, saa remmistä. Sitten vaikea englanninkielinen. It's like finding a needle in a stack of needles. Ja bonus. So many assholes, so few bullets. Ja tässä on taas tämä näin. Yrittäkääpä keksiä. Ja bonukset saa todella sinne 2 pistettä. Ja jos käytät Googlea, niin voisitko pistää sen sinne? Tietysti ei ole pakko, mutta niin. Kiitos, että katsoit. Toivottavasti tykkäsit. Ja toivottavasti niin kun laitat niin kun alas vastauksia, että saadaan vähän enemmän kuin tähän 4 osallistujaa. En tiedä, jatkanko tämän enempää. Tämä on tämmönen kokeilu. Jos, niin. Se on moro.